ensimmäinen erä, round one. Siinä ensimmäinen viidestä. 18-vuotias sinisestä kulmasta kehään asteleva Alexander Arnold Union on iästä huolimatta jo voittanut Ruotsin mestaruuden 2 vuotta sitten, eli vuonna 2008. Kaiken kaikkiaan miehen takana 11 ottelua, näistä 9 voittoa. Arnold Union edustaa lupalaista Larsenet seuraa ja hän katsotaan Peter Löö. Oh!
27-vuotias Jukka Kyynäläinen, josta on seuraa Kyynäläinen selkeästi vastustajansa. Tämän päivästä vastustajansa kokeneempi, 21 ottelua Kyynäläisenä takana, niistä 17 voittoa. Laatikon kaapissa Suomen mestaruus vuodelta 2008 sekä tuore Suomen mestaruus eli vuosivuodelta 2010. Lisäksi Kyynäläinen myös hallitseva pohjoismainen mestari. Valmentajana toimii Pertti Nurmi. Yeah.
second song. Viides ja viimeinen erä. The fifth and the final round. Shovi Alexander! Jalko. Good as a